Isi, Mitä? Nalleni on surullinen. Siihen tippuu vähän väriä eikä se lähde pois. Katsotaanpas. Aika tahrainen. Oletko yrittänyt pestä sitä vedellä? Totta kai. Niin kuin äiti silloin, kun vahingossa sotkin sohvan. Muistatko? Äiti laittoi muutaman pisaran vettä likaläikkään ja sitten me vain laskimme. 1, 2 ja 3. Splash! Lika oli poissa, eikä kankaalla ollut tahraa. AquaCleanin vaikutus perustuu kehittyneeseen teknologiaan, joka tekee kankaista vedenpitäviä. AquaClean luo kankaaseen tiiviin esteen, jonka avulla esimerkiksi kuulakärkikynän musteen jäljet on helppo puhdistaa pelkällä vedellä. AquaCleanin etu muihin suojausmenetelmiin on se, ettei se luo kankaan pinnalle erillistä kerrosta, vaan AquaClean on osa kangasta itseään. Se suojaa kankaan kuitu kuidulta, jolloin suojaus on näkymätön ja hengittävä. Tämä tekee kankaiden puhdistuksesta erittäin helppoa, eikä konepesua tarvita. Käytätkö sinä AquaCleania?